Ja oikein paljon tervetuloa Ostaisitko-sarjan pariin. Tänään meillä on semmonen peli kuin Euro Truck Simulator 2 testin alla. Katsotaan vähän, että millainen peli tää on. Tai mä oikeastaan tiedän jo, millainen peli tää on, kun mä ykkösosaa pelasin. Mutta ajattelin vähän katella, että onko tää mistään kotoisin. Ihan ekana ainakin huomaa, että kun luo profiilia, täällä on paljon enemmän kaikkea vaihtoehtoja. Toi näyttää aika paljon meikäläiseltä, se on ihan hyvä. Otetaan vaikka toi, ja tuli on aina hyvä komppanin nimi, yrityksen nimi. Vaikkapa Olvi Industrials, kyllä. Name, display. Noi, mennään sillä. Kontrolleri, gameperi. Tää on simppeli. Itse asiassa mennään takaisinpäin. Täällä on aika paljon erilaisia vaihtoehtoja. Vaihdelaatikolle on simppeli, oikea automaatti, etc. Mennään simppelillä. Pystytään lyömään vähän uusia. Esimerkiksi tää sivulle kattelu on toteutettu nyt vähän paremmin. Otetaan Joy Y-kierto ja Joy X-kierto, inverted, etc. Kaikki tällaiset vaihtoehdot. Mut. Onko tää peli sitten mistään kotoisin? Ainakin ekana huomataan, että paljon enemmän kaupunkeja. Muistaakseni viimeksi oli Frankfurtia, Hampuria, jotain muita, Berliini. Voitais vaikka tuolta kielistä aloittaa. UK:hon ei tänään mennä. Mä en halua ajaa oikeasti oikealla puolella kaistaa. Ei kiitos. Mua ei tutoriaalit niin paljon kiinnostaa. Enköhän mä tiedä, miten autoa ajetaan. Euro Truck 1 oli vähän se ongelma, että tää meikäläisen pädi oli vähän päin helvettiin kalibroitu, niin se meni vähän sellaiseksi jännemmäksi kikkailuksi, että päästiin liikkumaan, bla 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 bla. Noin, taas, toimiikohan tää jotenkin? Kyllä. Pitääköhän... Joo, täytyy taas näppäimistöön räplätä, että pystyy jotain tekemään. Navigaattori ainakin... Aha, tämähän on mielenkiintoista, mun täytyy pysäytetä se auto. Mun täytyy laittaa noin näppäimet taas kondikseen. Perpe. No nyt oikeastaan näppäimet laitettu kondikseen. Inforuutu on muuttunut aika paljon. Täällä on kaikkea kikkailtavaa. Täällä on peilit, valot, diagnostiikka. Nää voi hajota vähän paremmin. Itse asiassa pysty siinäkin, mutta me ei vaan koskaan päästy sellaiseen tilanteeseen, että auto olisi hajonnut. Tosi paljon kaikkea rahaa. 2000 euroa, truck dealers, upgradeit. Newbie, hienon näköinen kaveri. Jobe ja quick job. World mappi löytyy. Paljon enemmän teitä. Paljon enemmän kaupunkeja, paljon enemmän kaikkea. Voitais kielistä katsoa homma ja mennä sen jälkeen Hampuriin. Radio. Ihan löytyy kunnon striimit vastaavat. Ja saat laitettua myös... Tässä tällä kertaa ihan kerrotaan, että miten omia musiikkeja saa laitettua. Aivan hemmetin hieno. Sille löytyy oma säätö. Paljon hiotumpi, mitä tää edellinen versio oli. Ja se on oikeastaan aika odotettua. Everything is provided. Otetaan tosta. Katsotaan kiel. Leluja. Ja Hannuveri. No otetaan tää. Otetaan tämä. Mitä helvettiä? Onks mulla jo joku keissi päällä vai? Tää ei kovin hyvää työtä tee, että se kertoo, että onks mulla joku keissi päällä. Mistäs mä löydän mun keissin?
Drive. On mun näköjään jonkunnäköinen keissi sitten päällä. Nyt pitäisi toimia näppäimetkin. Ehkä. Todi, nyt me saatiin autoliikenteeseen näköjään jonkun näköinen dead zone -systeemi tässä taas on. Ja tietenkin mä olin kussut sen homman. Ei se mitään. Meillä on keissi päällä. Pitäisi varmaan johonkin mennä. Pysähdy. Hyvä auto, hyvä auto. To taas. On sen oikein ok. Ja nyt me ollaan tänne päin menossa. Sitten seis. Me ollaan kyllä aika pahasti kokonaan tiheällä. Blokataan. Toivottavasti ei mitään tapahdu. Navigaattori. En tiedä puhuuks toi mitään, mutta ainakin tällä hetkellä on pitänyt turpansa ummes. Noni, sieltä vaihtu valot. Voidaan jatkaa matkaa. Käännytään tästä oikealle. Mielestäni se on, onko se tossa heti oikealla vai? Kyllä se on tossa heti oikealla. Ja voidaankin oikeastaan sinne sitten kääntyä. Totas, mihin meidän pitää tää shitti heittää, eli tuohon noin. Saadaan heittää auto ympäri. Ja seis, hyvä mies. Joku valitti mulle, että tää on liian helppoa, kun sä teet näin. Vittu, pakitetaan sitten ilman sitä. Oh shit. Perkele. To skip parking trailer, complete delivery, you must resize. Joo. Fuck that shit. Mut me saatiin, tosta me ei saatu parking bonusta. Saatiin 300 rapiot. Hyvänä juttuna, ei tarvi näköjään enää pakitella. Voi jättää tohon, mut siitä ei sitten mitään kovin erikoista bonusta tuu. Tää on HQ. Basic garage, bla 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 bla. Good luck. Elikkä job market. Voidaan ottaa täältä uusi keissi. Kielistä. Tää on menossa Hannoveriin. Mennään Hannoveriin. Ja katsotaan mitä sitten tapahtuu. Varmaan käydään hakemassa lastia. Lähdetään viemään sitä Hannoveriin. Ei tarvi näköjään edes itse sitä hakee. Tää on mielenkiintoinen. Mulla taas lasti tässä. Ja täältä ei oikein meinaa päästä mistään pois muuta kuin ne tsekkiäärät tosiaan heitä tästä ympäri. Mikä on typerä juttu. Sen jälkeen pois täältä. Se on mielenkiintoista, että toi ei sentterää tätä kameraa, kun heiluttelee tätä, mutta hei, ei se mitään. Ups, nyt taitaa vähän kovaa. Nää on hieman mielenkiintoisesti laitettu. Nyt me ajetaan keskellä tietä. Onko siellä punaiset valot? Onhan siellä tietenkin punaiset valot. Vihreät valot. Katsotaan, jos me tähän väliin päästäis. Toivotaan, että sieltä ei kukaan aja päin. Paitsi meikäläinen ajelee muita päin. Tästä oikealle. Tänne. Ja sit voidaankin oikeastaan jatkaa matkaa. Elikkä Euro Truck Simulator 2000, tai eikö kakkonen. Täällä on mikään 2000 mitään. Otetaan vähän eteenpäin. Tää hiukan vaatii totuttelua. Tää ei ihan yhtä sulavasti toimi kuin se edellinen. Nää autot on saanut ehkä vähän enemmän massaa tähän. Ja näissä on tämmönen erilainen momentumi. Nää ei kiihdy ihan samalla tavalla kuin aikaisemmin. Ja en tiedä. Näyttää ainakin ehkä vähän hienommalta. Sisältää paljon kaikkea. Tää on oikeastaan Euro Truck 1 paranneltuna. Enemmän sisältöä. En osaa oikein muuta sanoa.
ostaisitko? Mun mielestä on parikymppiä. Parikymppiä löytyy tuolta Steamista, parilla kympillä saa. Ja siellä on taas punaiset valot. Hyvin tää kyllä jarruttaa, mikä on aina ihan hyvä juttu. Nyt siihen seis. Erittäin. Hei! Ylinopeutta. Perkele. Et oo tosissas. Mikä idea tossakin nyt oli? Perkele ääliä. Ihan hyvin olisi vielä kerennyt. Saatana. Törttöilijä. Noni, pakki pois päältä. Tää on ihan niinku oikeesti. Valot vaihtuu keltaiseen, niin rekka vetää seis. Noni. Voisitko vittu oikeesti mennä? Ei jumala, sä et oikeesti mene vai? Mene! Helvetin törttö. Liiku. Kauheet ruuhkat. Mikä hito idea täskin taas on? Tää ei vaan suostu menemään. Pelle, helvetti. Onkohan toi vilkku? Ei, mitäköhän mä saan vilkun päälle? Väärä nappi. Nyt! Mene! Fuck that shit. Mä tuun tähän väliin. Noni. Liikun nyt, saatana. Tää vitu koko... Noni. Nyt. Noni. Mene. Mitä sä teet? Noni. Mulla meni se edellinen peli paljon paremmin. Helvetin törttöjä tohon. No, oo sitten väärinpäin siellä. Helvetin pelle. Noni. Hyvä. Täällä on punaiset valot, siitä käännetään sitten vasemmalle. Oho, mulla on vihreät valot. Mennään. Hiljennetään vähän se, otetaan oikee kaista. Näin. Ja tuolla me joudutaan tekemään vähän erilainen pyörädys. Me oltiin menossa Hannokkiin vai mikä helvetin paikka olikaan. Tosiaan. Lukuun ottamatta tota äskeistä keissiä. Oho, meidän pitää ajaa suoraan. Hups, sori. Sori, Boris. Tää on just semmonen päivä, ihan hyvä vaan, jos mä vaikka en lähtis tänään mihinkään liikenteeseen. Tässä on hyvä puoli oikeastaan se, että ratti ei enää vedä semmoista ihan hurlumheitä. Että mä ei tarvi paljon tehdä mä voin tosi paljon tehdä liikkeitä. Niin se ei silti vedä sitä niinku ympäri heti. Se voi tosiaan johtua ihan myös siitä, että mä oon kalibroinut tän vähän paremmin kuin siinä ensimmäisessä. En tiedä. Tää on siis parempi kuin se Euro Truck 1. Tässä on paljon enemmän näitä kaupunkeja, enemmän keissejä. Helpotettu tosi paljon. Me ajetaan suoraan. Ei tuu. Vasemmalta tulee. Oho. Tää on hazardi. Sleikkari liikenteessä. Ei jumalauta. Tosiaan, ei tää yhtään hassumalta tunnu, et... Mikäs tässä pelailee? Paljon mulla on vauhtia? Mä en saa mitään selkoa tosta. Ei kerrota sitä oikein missään vai? Oho. Meikäläinen ajautuu vastaan tulevia kaistallekin tässä. Todi. Tähän perus Euro Truck Simulaattori. Ajelet vaan. Oikeesti ihan mielenkiinnolla haluaisin hommata tätä peliä ja ihan kokeilla, että kuin paljon tässä sit loppujen lopuksi on sisältöä. Että tämähän on demo tämä, mitä meikäläinen nyt pelaa, että on ostaisitko sarja. Ja mä oon oikeastaan aika kiinnostunut jopa ostamaan tää.
tosiaan tää on aika niche, että jos sä et tykkää niinku tällaisista simulaattoripeleistä, eikä tää oikeastaan kunnollinen simulaattori varmaan edes ole. Tässä on, en tiedä. Jos heittää vaihteet kondikseen ja vastaavaa, niin en tiedä, voi ehkä ollakin ihan hyvä. Mitä jos mä päästän kaasun, se rupeaa hiljentää, okei. Tässä varmaan löytyy cruise controlli tai vastaava, mutta enpä ole sitä laittanut toimintaan. Mä oon menettänyt näköjään rahaa. Tää ei muistaakseni ilmoittanut mitään, että raha lähti. Mut se varmaan johtui sit kolarista. Veikkaisin. On. Eli tonne alas ei tarvinnut mennä. Okei, hyvä. Das ist gut. Katsotaas mihin päin mun pitäis mennä. Hampuri, Hannori, Hannoveri on eteenpäin. Suoraan eteenpäin. Mikäs tässä ajellessa? Taika peruskauraa. Jos tykkäs, jos se Euro Truck 1 vaikutti hyvältä, vaikutti mielenkiintoiselta, niin kakkonen on varmasti paljon mielenkiintoisempi. Tässä on nimittäin tosi paljon enemmän, ainakin ensisilmäyksellä, kaikkea siistii. Enemmän keikkoi, en tiedä autoista. Toivottavasti on vähän järkeä näissä, kun jotain tonnia saa. Kappas vaan. Siinä olisi voitu käydä tankkaamassa, mutta eipä käyty. Mä tarvittiin muuten ajaa jonkun liittymä ohi. Tuli vaan mieleen, mä en katsellut yhtään mun navigaattoria. Näin. No ehkä me johonkin tässä joudutaan. Hannover-kyltit ohitettu. Nostaa rampilta rampin kanssa pois tuolta isolta tieltä. Tässä on ehkä enemmän tällaista ajamisen meininkiä. Näissä välimatkoissa on ehkä enemmän tällä niinku pidempiä matkoja. On enemmän semmoinen tunne, että sä ajat niinku pitkää matkaa ja ei ole sitä samanlaista speed upia, mikä oli. Oho, tästä mennään jo alas. Se vetää vähän kovempaa nähtävästi. Tämä ei ole tosiaan semmoista nopeutuksen tunnetta, mikä tuossa Euro Truckissa oli, niin, tai siinä ensimmäisessä oli. Et tässä on enemmän semmoinen tunne, että sä ajat oikeasti pitkää matkaa. Ja mitä nyt tuossa ajelin, niin olisikohan mun 10 minuuttia mennyt, kun mä tuossa matkasin. En osaa yhtään sanoa. Hiukan ajetaan ylinopeutta. Mun mielestä tässä oli 40 alueen, mutta ei se mitään. Paha sano. Hakkaa jarru vaan, perkele. Mä menen ohi. Varokaa hullu rekkakuski, tulee jarru. Ja tässä jatketaan vielä suoraan tästä ja meidän keissi on oikeastaan ihan tossa vieressä. Missäs meidän valot on? Mä en näe valoja. No mä vaan seuraan, kun toi lähtee. No nyt kaasuu. Ei me voida jäädä tolle. Hannover discovered. En tiedä mitä se meinaa, mutta mikäs se. Nyt sitä kaasuu. Tuolta pitäisi kääntyä varmaan vänsteriin. Vähän veikkaisin. Oikein mielenkiinnolla odotan, että kuinka paljon tässä on ne erilaisia kaupunkeja. Kuinka paljon nämä tekstuurityylit tulee muuttumaan, kun menee kaupungista toiseen. Oho. Elikkä tästä lasuria. Mä en oo asettanut mitään hemmetin näppäimiä, että mä voisin laittaa vilkunkin päälle. Siinä ollaan. Noni, sit kaasua. Ei ihan samalla tavalla lähde liikenteeseen tää auto, kun lähti siinä aikaisemmassa. Että tässä on ehkä enemmän semmoista
jämäkkyyttä tässä autossa. Se on tosta oikealle. Mennään sinne. Mennään sinne. Näin. To skip parking the trailer and complete the delivery. Kyllä, kiitos. Yeah. Elikkä. Euro Truck Simulator 2. Tänne perusteella tää on sitä samaa settiä kuin ykkönen oli. Paljon enemmän kaikkea. Aha. Täällä on skill pointteja tulee, eco driving, fragile cargo, high value cargo. Saa erilaisia bonuksia. Tää on yllättävän mielenkiintoinen. Aika paljon kaikkea uutta. Sitten on e-mailit. Brand new man truck. Ei jumalauta. Kyllä tää niinku, tässä on niin paljon kaikkea uutta, mitä siinä aikaisemmassa ei ollut. Voit jakaa Facebookissa tietoa vastaavaa. Saka tätä autoa katseltua? Ei varmaankaan. Erittäin 2500 kilometriä, skillset, progress history. Tosi paljon kaikkea. En mä tiedä. Jos tykkäs ensimmäisestä, jos näytti edes siltä, että se voisi olla hauska, kannattaa kokeilla. Demo löytyy Steamista. Sitä meikäläinenkin tässä pelaili. Ja mikä ettei. Kyllä tää niinku ihan hauskalta tuntuu. Poista taas toi. Hei hei. Ei siinä mitään. Meikäläinen on Diesley. Kyllä mä varmaan tän peli haluan ostaa. Kyllä tää ainakin hauskalta tuntuu. Ehkä tää jotain jollekin niinku maistuu. Myös muuta kuin mulle. Is the music too loud? Ei kiitos. Me nähdään taas ensi kerralla.